Olen Suvi Hallinen ja käsittelen tässä tehtävässä johtamisen tasoja, strategista johtamista ja henkilöstöjohtamista pienen yhdistyspohjaisen musiikkifestivaalin kautta. Haastateltavana minulla oli Johannes Rantanen Sastamala Gregorianasta. Sastamala Gregoriana on yleishyödyllinen yhdistys, joka järjestää vanhan musiikin festivaalia. Festivaalin johtajana on tässä haastattelussa haastateltavana ollut Johannes Rantanen, ja hallitukseen kuuluu hallituksen puheenjohtaja ja 7 hallituksen jäsentä, mukaan lukien festivaalijohtaja. Hallituksessa ovat yritysmaailman edustajia, seurakunnan ja vanhan musiikin edustajat ja muusikoita. Päätökset valmistelee festivaalijohtaja, joka esittää ne hallitukselle. On myös taiteellinen johtaja, joka on ostopalveluna, joka ehdottaa tulevia esiintyjiä, joista sitten sekä festivaalijohtaja yhdessä hallituksen kanssa valitsevat esiintyjät. Ja taiteellisen johtajan esittämistä ehdotuksista noin puolet hyväksytään. Festivaalijohtajan töihin kuuluu kaikki tuottajan hommat ja yhdistyksen pyörittäminen. Toki hallitus on mukana tässä. Johtaja ei johda yksin, jos vaan strategia löytyy ja strategia on tukena. Rantanen kertoi haastattelussa, että heidän strategia on tehty ja se mahtuu yhteen A4. Ja se on kirjoitettu niin, että sen ymmärtää selkokielellä kaikki muutkin kuin vain hallitus ja hän. Ja he ovat laittaneet sen esille kaikkiin konserttipaikkoihin sekä verkkosivuillensa, jotta yhteistyökumppanit ja muut yleisöstä voivat nähdä, että mihin yhdistys on menossa. Ja tämän strategisen johtamisen Rantanen kertoo kuuluvan hänelle 80% ja 10% taiteelliselle johtajalle ja noin 10% kuuluu hallitukselle. No, pienten yhdistysten ja festivaalien osalta strategian puuttuminen on aika yleistä, johtuen siitä, että on resurssipula, jolloin ei pystytä laatimaan näitä strategioita. Vuorinen toteaa kirjassa, että strategian puuttumisen syynä pienimpien yritysten kohdalla on juoksevien asioiden hoitamisesta johtuva kiire ja sen vuoksi, ettei strategisten asioiden miettiminen kuulu kenellekään. Ja tämä on hyvin yleistä pienillä yhdistyksillä. Mielestäni johtajuuden problematiikka kiteytyy hyvin työ- ja elinkeinoministeriön Työelämä 2020 hankkeesta syntyneestä suomalaisen johtamisen tila- ja tulevaisuusjulkaisussa, jossa tosiaan sanotaan, että johtajuus mielletään helposti yksittäisen henkilön ominaisuudeksi. Vaikka se todellisuudessa on usein jaettua, sitä ilmenee ihmisten välisessä toiminnassa kaikilla tasoilla, myös ilman nimettyjä rooleja. Ja tässä strategisessa johtamisessa pienillä festivaaleilla on hyvin pitkälle se, että voi olla nimetty johtaja ja sitten on tuottaja ja se häilyy se raja, että missä oikeastaan kuka päättää ja mitä ja kuka pistää alulle minkäkin asian ja katsoo, että se menee loppuun. Strategia on hyvä tuki tähän, jos se vaan löytyy. Tämä strategian puuttuminen tulee muuttumaan nyt apurahojen myöntämisen ja niiden kriteereiden myötä, koska vaaditaan apurahoja haettaessa jo festivaaleilta ja yhdistyksiltä strategioita. Kuka johtaa ketä? Henkilöstön hyvinvointi, kelle se kuuluu? Pienten yhdistysten kohdalla Rantanenkin kertoo haastattelussa, että heillä nykyinen puheenjohtaja aloitti uuden aikakauden hallituksen osallistamisesta yhdistyksen varsinaiseen toimintaan, etenkin festivaaliaikana. Sitä ennen hän koki olevansa aika yksin yleensä festivaalin aikana pyörittäessään festivaalia. Ja se on yleistä, että tämmöisissä yhdistyspohjaisissa hallitus yleensä istuu kyllä kokouksissa, mutta hallituksen jalkauttaminen onkin sitten toinen juttu, joten tuleekin
kyseenalaiseksi, että kuka oikeastaan johtaa ja ketä johdetaan. Ja Rantanen kertoo, että hänelle kuuluu henkilöstöjohtaminen kesätyöntekijöiden osalta myöskin sekä vapaaehtoisten, mutta hän yrittää jakaa vastuuta kesätyöntekijöille sillä lailla, että ne pystyvät ohjaamaan ja johtamaan vapaaehtoisia. Heilläkin on pitkän iän ja pitkän ajan vapaaehtoisia ja kesätyöntekijöitä, jotka tavallaan johtaa itse itseään, koska he tietävät, mitä siellä tehdään. No Vesama kumppaneineen muistutti, että puheenjohtaja yhdessä toiminnanjohtajan kanssa ovat yhdessä vastuussa henkilöstöstä ja sen hyvinvoinnista. Ja varsinkin kriisitilanteissa, ja näinhän se on, että pitäisi olla puheenjohtaja yhdessä toiminnanjohtajan kanssa kriisitilanteissakin vastuussa. Ja festivaaleilla vaan se, että kuka siellä on paikalla, oli se sitten tuottaja tai johtaja, niin tuottaja ainakin on paikalla, niin voi olla, että se on enemmän johtotehtävissä kuin sitten johtaja. Johtaja yleensä edustaa ja strateginen ja operatiivinen johto sekä henkilöstöhyvinvointi kuuluu aika pitkälle sitten, voi kuulua toisille ihmisille kuin johtajille. Pienten yhdistysten kohdalla kaikki johtamisen tasot häilyvät ja sekoittuvat yleensä hommien mukaan. Ja aina ei ole selkeää, että johtaako johtaja vai johtaako joku toinen. Vai johtaako se hallitus. Kiitos.